Nyt lähdetään Turkuun katsomaan messuhulinaa. Luvassa on Laitilalavan avajaistunnelmia ruokamessujen puolelta sekä Heli Laaksosen ja Lauri Tähkän haastattelu, joka tehtiin messukeskuksen saunassa. Päivää, Mr. Mona. Huomenta, me tulin just Munalasta. Vai olet Munalasta juuri tullut? No, onko sinut kuljetettu täällä jossain merkisessä laatikossa, kun vaikuttaa, että olet vähän hämilläsi? Itse asiassa tapahtui simotis aamu, kun kaverit sanoi, meitähän on 68 kennos. Ja se on viikon loppupoja. Olisit pani tyttö Munakin, kyllä. Ja sit mulle tuli mieleen, että taidaanpa lähteä käymään Munatorilla, joo. No täällä on kyllä kieltämättä aika monenkin Munatori. No, miltä se nyt ensivaikutelmalta nämä messut vaikuttaa? En mä tiedä, paljon on kanoja ukoja aina. No nyt täytyy... Paljon on antifa. Tässä on kirjoitettu, paljon on kanoja ukoja. Paljon on kanoja ja kukkoja paikan päälle, mutta mies. Mutta nyt, Mr. Muna, minä vähän... oletko kuullut sellaisesta munamiehestä? Onko hän tuttu sinulle? Voi ressukka, joo. Kyllä meillä on ollut munien kanssa juttua hänestä. Ei mitään, hän yrittää parhaasti. Ei kaikkea hyvää vaan hänelle, joo. Onko hän sinun mielestäsi vähän niin kuin pienempi muna? Hän on eri planeetta. Selvä, selvä. No, mitäs se tuollainen munassa asustaminen, miltä se, minulla ei ole siitä oikein kokemusta, niin osaisitko vähän kuvailla, että miltä se tuntuu? Ainakin tuolla lailla niin osittain asua munassa. Katsotaan, kun mä kutittaa vähän toisesta koilusta. No niin, meni ohi. Eihän se muutu, kun mehän ollaan siis lattia munassa. Ja sit sieltä meiltä joan välin pestä. Ja tietysti sit, muuten tän kanssa menee ihan hyvin, mutta joskus on aha istuu saunalauteen. Aha, eli te siellä Munalassa sitten kuitenkin niin saunotte ja tuossa äsken nyt tuli varmaan, että kavereita varmaan piisaa sieltä, jos sanoit, että kennossakin on 68, niin... Joo, ja sit siinä lavassa on 1300. Ai jaa. No mitenkäs te sitten siellä lavalla niin sitä aikaa kulutatte? No en mä tiedä, monenlaista juttua meillä on niinku tossa vientihommassakin on vähän ollut puhetta. Jokuhan meistä voi lähteä vai vientiin. Onko se vähän niinku tänne au pair juttu sitten? Se on au pair munia tietysti pitää olla. Ja sit semmoitis on, että yksi lava kun lähti Viroon, joo. Niin kävi semmoitis tossa rajalla, kun ne rupes tullis mittaan. Mä tiedän, että mikä se sana on? Direktiivit, joo, niin ne rupes mittaamaan siinä rajan munaa ja en mä tiedä, mitä niin kävi, menikö ne läpi. No mites tämmönen, mä oon joskus jopa julmuuksissa niin itsekin harrastanut tällaista munakkaan tekoa, niin miltä se niin kuin munasta tuntuu? Mä sanon suoraan, että mä en suostu siihen hommaan. Mä pidän itteni tässä kunnossa, mä pidän itteni miehenä, enkä mein likistelemään mihinkä flikkojen kanssa. No se on kyllä Mr. Muna puhetta tuo. No vielä jäi tuosta yksi asia jäi kaihertamaan mieltä, eli tämä kun puhuit tyttömunista ja poikamunista, niin mitenkä se erottaa? Ei teidän ihmisten semmoista tarvitse miettiä, kyllä me tiedetään toisistamme ihan kaikki joo. No kiitoksia. Mutta sopisiko nyt Mr. Muna, että julistaisit virallisesti nyt tämä Laitilan tämän messuosaston avatuksi? Joo, mä tein sen ensin munan kielellä ja sitten vielä Laitilan virallisemman kielen. Oikein hyvä messuviikonloppu kaikille. Käykää muuallakin kuin Laitilan osastoon, mutta viipykää täällä joka päivä. Täällä on huippuohjelma, niin kuin oli kirjamessu vuosi sitten. Kiitos ja nyt sitä. Jaha, ja nyt pääsen jäähän kuorimaan tätä munaa. No niin, mitäs tää paljastuu? No niin. Täältä tuli tällainen aika kuuma ja hikinen sisällys täältä munasta. Vaikuttaa vähän niin kuin jonkun sortin alkiolta.
Kukas te olette? Niin siis, elämän kehityshän meni sillä tavalla, niin kuin Heli Laaksonen joskus totesi, että ensin on alki ja sitten tuli Sikiö ja sitten tuli Eläväinen ja kyllä mä olen Jukka Alki aiemmasta päivää. Tervetuloa kaikille vielä kerran kaupungin puolesta ja liittykää, käykää täällä tämän takaa. Kiitoksia ja annetaan aplodin Laitilan kaupunginjohtajaa Jukka Alkiolle. Kiitoksia. Ja sitten saamme vielä kuunnella vähän Laitilan pelimannien musiikkia. Sanottakoon tässä alkuun heti, että tuossa oli tuonne hauska sattumus, että tuolla virvoitusjuomatehtaan tiskillä oli sellainen pitkän huiskea mies ja kaivoi taskustaan. Hänellä ei ole kuin 50 senttiä rahaa ja limonadia tekisi mieli, ja että sopisiko nyt tällä lailla, ja kyseessä oli tämä Aarikka. Jahas, Rami Aarikalta ensimmäiseksi kysytään, että mistä sulle tulos? Mä oon tulos Turun yliopistollisesta keskussairaalasta lastenklinikalta. No mitäs sinä siellä teit? Mä kävin viemässä sinne toi lakana, mikä tuossa taustalla on, tämä Laitilan kekri, niin tämän vuoden kekrijuhlan lipputuoton, mikä oli vähän yli 15 000 euroa. Mikä tää nyt oikein on? No tämä on tavallinen seinäkalenter, mikä on kahden ihmisen tekemä. Mä olen kirjoittanut lounaismurttiel maailman hämmästely ja toi on kirjoittanut tämmösel Etelä-Pohjanmaan murttiel vähän maailman vastauksi niihin ja toisinpäin. Et semmonen se yhteistyö vuoropuhelukalenteri. Elikkä teillä on oikein työnjako. No ei me siis ajatella työnjakoa, kun me tehdään yhteistyötä. Et enemmänkin se on siihen, että valmista pitää saada ja pitää olla hauskaa. Ja tässä kalenterissa meidän yhteistyö kiteytyy äärimmäisen hyvin. Mistä? Eli Pyy ja Susi voi olla ja pystyy olla ystäviä. Mistä idea tämmöisen? Maailmassa on niin paljon vakavuutta, että ajattelimme tehdä kalenteri, missä ei ole sitä. Ja jos siinä on jossakin rivien välissä, niin me osataan sille vähän nauraa. Minkälaiset Helin kanssa on tehdä työtä? Äärimmäisen ahdistavaa. Ei, siis loistavaa. Meillä on jo pitkä historia, me ollaan tehty paljon yhteistyötä ja nyt kun ollaan saunassa, niin on helvetin kuuma. Tämä tuli välihuomautus. Siis luontevaa ja lepposaa. Ja kuitenkin sillä, että suhtaudutaan asioihin tietyllä vakavuudella, mutta sellainen lapsen katse ja teini-iän uhma meissä on molemmissa. Luetko sä muutenkin sitten Helin runoja? No mä oon ollut etuoikeutettu siinä, että mä oon saanut Helin runoja lukia niin, että niitä ei ole vielä julkaistukaan. Niin joo, kyllä. Ja se on niin kuin hienoa, että ei ole mitään kansia, että ne on plarina vaan, niin se on jotenkin sellaista, aivan kuin löytäisi mettästä musta torvisienen. No mites niin. Heli sinä, kuunteleeko se Lauri musiikkia nyt tätä uuttakin?
uuttakin tietysti. Mulla on ihan sama juttu, että mä olen saanut kuulla ne jona ihme MP3-sina sit niinku etukäteen, että kukka muu ei ole vielä kuullut kuin tuottaja ja Lauri musta tulee, niin kyllä se on tosi hieno sekin. Mutta mä olen niinku sitä kautta, me ollaan tutustuttukin ensin niinku nimenomaan tuotannon kautta. Et Lauri on mun tekstejä lukenut, runokirjoja siis joskus 2003, kun me ollaan nähty. Et silloin jo tuntenut mun ja mä heijä musiikin ja niinku tykännyt siitä. Et sillä tavalla se on lähtenyt jotenkin semmoisesta, että ihailee toista. Ja sitten on jotenkin mukava, niin kun ruvet tutustumaan, että millainen ihminen se sitten on. Ja sitten on hyvin yllätyksiä. Tai se olikin niin kun, kuitenkin niin kun kiva kaikesta huolimatta. Se on ja, niin on. Ja tämmöinen, ja juuri se, mitä tuossa oli puhettakin, niin meillä on aika lailla semmoinen, että vaikka tämä on hyvin pakoton tämä, että meidän ei ole pakko tehdä yhteistyötä, niin sen takia se onkin juuri niin kiva, että me voidaan itse valita. Ja toisaalta sitten taas se, että sitten kun tehdään, niin se on kauhean semmoista intensiivistä, ja sitten keskitytään vaan siihen asiaan, että ei me vastaa puhelimeen kesken kaiken, eikä puuhaa mitään muut, kun sitten tehdään vaan, jos luveta runoja, niin luveta niitä. Jos mä kommentoin hänen laulun tekstejä, niin sitten kommentoidaan laulun tekstejä. Niin. No teillä on varmaan hyvin semmoinen yhteistyö, että te sanotte rehellisesti kummankin töistä, että kuis asiat on, niin mitä sä nyt Laurin musiikista tykkäät? Mä olen siitä aina tykännyt. Mä olen tykännyt siitä silloin, kun se oli semmoista kansanmusiikkimaista, mä tykkään tästä uudestakin. Mä en ollut mikään musiikki-ihminen, en mä osaa sanoa mitään niin semmoisia hienoja sanoja, että mikä torvisekti on mun syräntäni niin nyt värisyt. Mä vaan tykkäsin siitä. Eli sä et laula koskaan vai? Mä en ikä laula enkä tanssi. Missä tapauksessa? Ei mun kaikki tarvitse tässä maailmassa sentään tehdä, jotta tollekin. Joo, se on hieno piirre, ettei tanssi maailmassa. Mäkään kyllä tanssi. Meillä on harvoin mitään yhteistä, mutta tämä on varmaan sellainen, että... Tai sitten pimeässä komerossa yksin. Ja niin, että... Niin, katsotaan, että osaanko mä. Mitäs, onko tulos jotain jatkoa yhteistyöprojektille? Siis Susi Pyylle vai Heli Latelle? Molemmillekin. No toivotaan. Kyllä jotenkin silloin, kun noi hahmot, Tuuli Juusela, joka on kuvittanut tuon, niin noi hahmothan on kuolemattomat ja legendaariset, niin jotenkin siitä sillä niin kuin salaa haaveissani, että noita ei pitäisi niin kuin heti laittaa mullan alle noita tyyppejä. Että me voidaan... Kun meillä on kuitenkin aika vapaa mieli ja voidaan tehdä taiteessa vähän mitä huvittaa, niin nämä voi tehdä ihan mitä vaan vielä tulevina vuosina. Ne voi järjestää vaikka olympialaiset. Te lupausit, molemmat nyt luette sieltä mieluisenne vai? Niin, me voitaisiin lukea, kun tämä on tosiaan semmoinen vuoropuhelukalenteri, mikä on syntynytkin niin, että kun mä olen yöihminen, niin mä olen yöllä kirjoittanut jonkun kysymyksen, mikä minun vaivaa. Esimerkiksi tässä huhtikuun teksti on semmoinen, kun mä rupesin miettimään, että mä en ole kunnon tulva nähnyt koskaan. Ja sitten mä ajattelin, kun Lauri on kotoisin sieltä Etelä-Pohjanmaalta, missä niitä tulvi on. Mä ajattelin, että millaista se on? Ja mitä ottaa, niin kuin, mikä on tärkeää silloin, kun tulee tulva, mitä sieltä sitten nappaa mukkahas. Niin siitä sitten kirjoitettiin. Ja hän kun on tuommoinen aamuihminen, niin hän aamusten sitten oli jo kirjoittanut vastaukset. Tämä oli aika rivakasti synnystämä kalenteri, ei tässä nyt mitään muhiteltu. Mutta mä luven nyt tämä huhtikuun oma, tämän pyy, joka kysyy. Susi, luoja luoma lakeurelt. Oleks ollut koskaan kotonko joki tulvi? Vesi on karannut pelloa yli postlaatikol. Naapur tulee paatin kanssa oventaa. Ja akkuna al ui ankka. Mitä otat silloin talte? Meillä on vain yksi kalenteri, niin... No kai kostit. Vimppa. Anteeksi. Susi vastaa. Kun töllin kellaris myrskyä ja alakerras lainehtii, niin ullakolla peiton alla on maannut ja orotellut. Jos tulvat kestää viikko tolkulla, niin on ollut pakko lähtiä. Mukahan on ottanut äireen mustamaria mehut, ja Pietaris tehdyn pianon. Joskus on laskenut verkot vesille keittiön ikkunasta, selvitellyt pitkää siimaa, ja sitä on riittänyt Ilmajoen suoralle asti. Lakian lahanaa tai kyröjen lohta ei ole tullut, mutta muutaman jopon on saanut. Ja nekin on nyt varaistettu. Oliko se totta, että sun jopo pöllit? Kyllä. No susta ikinä tiedä, mikä on mielikin tosi jopo ja mikä on oikea jopo. Se on varmaan tuotu Turun johonkin puiston reunaan nyt. Hyvä, mun lopussa kysymykset. No niin, wow. Niin. Kiitoksia oikein paljon. Täällä on kiva istuskella. Kiitos. Niin, joo, te voitte jättää ne meidän tänne vähän hommia. Heitäks se vähän löydä.